Tilanne on nyt semmonen, että mun hiukset on ihan helvetin rumaat. Ne on kasvanut, milloin mä leikkasin näin? Huhtikuussa. Ja ne on siitä lähtien kasvanut näin paljon. Mun piti kesäteatteria varten kasvattaa mun hiuksia pikkasen, että mä saisin nää letitettyä ranskan leteille. Ja mä sitten otin kaikki konstit käyttöön. Mä pesin mun hiuksia riisivedellä. Kahdesti kuussa itse asiassa pesin riisivedellä kesäkuussa. Ja kerran pesin toukokuussa, olisiko ollut. Mutta se auttoi kyllä tähän kasvuun. Nää on niinku super paljon kasvanut. You know what time it is? It's chubbity chop time. It's chubbity chop time. Ja mulla on täällä mun mental support, Miss Elinari. Hey, say hi. Hi. Miks oot niin pitkä? Se ei oo mun vika. Me aloitetaan siitä, että me otetaan nyt tää on tutoriaali. Me laittaa... Mulla on lähtemässä ihan hirveesti karvaa päästä. Eli siis mä en ajatellut hirveesti lyhentää näitä hiuksia. Me katsotaan sitten myöhemmin, että teenkö mä niille mitään. Asia, mihin haluan nyt keskittyä, on nimenomaan nää hiukset, jotka on niinku tässä näin. Lähdetään liikkeelle siitä, että nostetaan nämä hiukset tänne ylös ponnarille. Huom, tän ei tietenkään ole tarkoitus olla mikään tutoriaali, koska minä en ole missään nimessä ammattilainen. Minä en ole hetkeäkään käynyt kampaajapenkillä opiskelemassa. Ja siis koulutus. Mä en tiedä, miksi sun hiukset tekee tälleen. Se on ihan sun näköistä. Mä en gorgeous. Minä olen testannut tätä metodia jo joskus. Niin tarkoitus on, että niinku lähtee varmaan... No tästä lähti nyt... tän verran. No niin, mä ehkä nyt avataan. Nyt katsotaan, miltä tää näyttää. Mä en näe mitään eroa. Tää vielä lyhentää. Minä olen kuullut, että on olemassa sellaiset niin kuin... katsotaan kuun kiertoa. Ja siitä katsotaan, että mikä on hyvä päivä leikata hiukset esimerkiksi. Ja minähän en niinku tietenkään tämmöisiä seuraa, kun minä olen niin niinku impulsiivinen ihminen tällaisissa asioissa. Että jos mä haluan leikata hiukset, niin mä vaan leikkaan. Ja mä en kiinnosta, että jos kuu on tällä hetkellä väärässä asennossa. Asenteessa. Kuulla on ihan niinku väärät asenteet. Kerroinko mä äidille, että mä oon tekemässä tätä? Oh my god, I'm scared. Of course it's not. That's so bad. It's not that bad, stop! Oota. Can I have... Oota. Ei vielä. Päästä irti. Irti. Kato, koko ajan parempaa päin. Mut nää jotkut ei vaan lyhene. Miksköhän? Olisiko mun vaan niinku... Ilman tätä... Aa, mä tiedän miksi ne ei lyheneempi. Koska sä et ota niitä mukaan. Koska ne on tossa niinku... Ne kasvaa tässä korvan lähellä. Niin ne ei vaan yllä tonne ylös. Oh, täällä on äidin kampaamosetti. Musta tuntuu, että yksi osasyytekijä sille, että miksi mä oon niin rohkea omien hiusten leikkussa, on se, että kun me oltiin pieniä, niin äiti aina leikkasi meidän hiukset. Ja jotenkin siitä tuli sellainen fiilis, että hiusten leikkuu kotona on täysin fine. Ja niinhän se on. Okei. Okay. Mikä näyttää? No en tiedä. Tää on nyt se yksi puoli. Mä en tiedä, mä en haluaisi lyhentää sitä enempää. Okay. Oh god. What? It looks like even a bigger mushroom. Mut tässä onkin ollut vielä snippidisnappaukset päällä. Tää on vielä vähän kesken. Mä avataan nää hiukset tänne taustalle. You see, like, that is better. Mä aina luotan siihen, että kyllä mä osaan tehdä sen, minkä mä haluun. Ei ne näytä pahalta. Ei ne näytäkään, mut kiitti, ku tsekkasit tän videon. Onhan tää parempi kuin mitä tää oli. Tällainen pieni hiustenleikkuvideo tähän väliin. Thanks. Bye!